Kiva. Kiitos paljon Anne ja tosiaan THL:n puolesta hirveän paljon tervetuloa teille kaikille tänne. Kiva, kun ootte, ja kiva, kun mäkin saan tässä pari sanaa sanoa tähän päivän alkuun. Mä tuossa siis just eilen mietiskelin, että miten nyt, että mulla on tässä tämmöinen muutaman minuutin puheenvuoro, että mitä mä jotenkin haluaisin tässä niin kun, tästä niin kun mielen hyvinvoinnin kokonaisteemasta tähän alkuun sanoa, ja siinä niin kun tutkiskelin, että mitä tosiaan olisi sellainen, mikä tällä ajan hetkellä puhuttelisi eniten, ja sitten huomasin, että jotenkin hirveän paljon alkoi mietityttää se, en tiedä luitteko lehdissä oli, olisiko se ollut keskiviikkona, eilenkin ehkä uutisoitiin jotakin siitä vielä. Niin kuin ainakin Hesarissa itse törmäsin tähän, että miten olisiko ollut joku laboratoriotyöntekijän liittyen, että niin kuin siitä, että minkälaiset niin kuin ikään kuin tavat hän oli tunnistanut itsessään niin kuin tätä ammattia harjoittaessaan siinä, että järjestäen niin kuin ei tervehdi ulkomaalaistaustaisia asiakkaita tai käyttää jotakin ikään kuin paksumpia neuloja niin kuin tuottaakseen jotakin kärsimystä ja tuskaa tarkoituksellisesti toisille enemmän, ja jotenkin niin kuin huomasin, että jotenkin niin kuin se aihe puhutteli hirveän paljon nyt niin kuin tätäkin päivää miettiessäni. Jotenkin sen kautta sitten niin kuin ehkä näkövinkkeliksi halusin valita vähän sellaista, että mitä niin kuin se jotenkin niin kuin mielen hyvinvointi oikeastaan onkaan, ja miten sitten me riippumatta siitä, että missä asemassa me toimitaan tai missä ammatissa me ollaan tai ollaanko niin kuin tavallisina niin kuin tavan tallaajina vai sitten niin kuin jonkun ammatin edustajina, että miten me niin kuin tavallaan joka hetki kuitenkin vaikutamme toistemme jotenkin psyykkiseen hyvinvointiin. Et jos mä ajatellaan sitä niin kuin psyykkisen hyvinvoinnin tai mielenterveyden käsitettä, että mitä asioita se oikein pitää sisällään, niin eikö niin, että ei kai se pidä sen kummempia asioita sisällään kuin sitä, että miten minä yksilönä ja ihmisenä pystyn niin kuin jotenkin kokemaan sitä, että minä olen merkityksellinen, niin että mun elämä on merkityksellistä, se, että mä oon jotenkin niin kuin turvassa, ja ehkä sellaisia asioita, että mulla on jotenkin vaikuttamisen mahdollisuuksia niin kuin omassa elämässäni ja omassa arjessani. Ja sitten toisaalta sitä, että juuri tällaisena kuin mitä minä olen, niin minä olen riittävä ja kelpaava ja juuri niin täydellinen kuin mitä mun tarviikaan olla. Että tämän enempää tai mitään muuta mun ei tarvitse olla. Että tavallaan se, että jos mä ajatellaan, että mielenterveys niin kuin meillä kaikilla ihmisillä jotenkin koostuu tämän kaltaisista asioista, niin silloin se kai tarkoittaa sitä, että kenenkään ei tarvitse olla mitenkään ihmeellisesti mielenterveysalan ammattilainen voidakseen tukea toisten ihmisten mielenterveyttä ja psyykkistä hyvinvointia, vaan me teemme sitä koko ajan kaikilla toimillamme ja teoillamme niin kuin omaan ympäristöömme. Ja niin kuin, että tietyllä tavalla nyt sitten tämä harmillinen tämä laboratoriohoitaja esimerkki, jota siis tätä kyseistä tapausta en tunne yhtään sen enempää, vaan käytiin sitä vaan tämmöisenä niin kuin ikään kuin yllykkeenä niin kuin tätä puheenvuoroa miettiessä, niin tavallaan voi miettiä sitä, että minkälaisia kaikkia tämmöisiä suoria ja epäsuoria tekoja hän tulee niin kuin tehneeksi, ja minkälaisia vaikutuksia sillä voi olla kauhean niin kuin laajan ihmisjoukon psyykkiseen hyvinvointiin ikään kuin juuri niinä teon hetkinä, jolloin hän kutakin näitä ihmisiä kohtailee. Ja ehkä sitten sen kautta jotenkin niin kuin halusinkin niin kuin nostaa tässäkin puheenvuorossa esiin sitten tämmöisen kulttuurisen kompetenssin käsitteen, jota me niin kuin jotenkin hirveän paljon, josta me puhutaan mielestäni niin kuin paljon ja hyvä niin tällä ajan hetkellä ja, niin kuin, ja sitä, että kun sitä kovasti mietitään, että mitä se kulttuurinen kompetenssi oikein tarkoittaa. Ja eikö niin, että toisaalta me voidaan ajatella, että se niin kuin tarkoittaa jotain sitä, että me ehkä niin kuin jotain saatetaan ymmärtää toisten ihmisten jostain kulttuuritaustoista tai muusta. Mutta ehkä se, mitä halusin tässä enemmän herätellä, on se, että miten niin kuin on varmaan tärkeää, että siihen koko siihen kulttuurisen kompetenssin käsitteeseen kuuluu ajatus siitä, että minä oman kulttuurini edustajana ikään kuin ymmärrän edes jollakin tasolla sitä, että mikä minun kulttuurissani ja historiassani ja taustassani saa aikaan ja syntymään niitä uskomuksia tai normijärjestelmiä tai muita, jotka niin kuin minun ajatteluani ohjaavat. Ja jotenkin, niin kuin, että se
kaikki vaikuttaa siihen, että miten minä myös pystyn sitten kohtaamaan toisia ihmisiä, jotka ovat ehkä tulleet erilaisesta niin kuin historiallisesta kontekstista ja muusta niin, että heille on kehittynyt taas omanlaisensa uskomusjärjestelmät ja normijärjestelmät ja muut. Eli se, että kun me pohditaan tavallaan kulttuurista kompetenssia, niin ehkä se ennen kaikkea onkin sitä, että me tutustumme itseemme. Ja siihen, että me tunnetaan itsemme ja se, että mikä meissä milloinkin vaikuttaa niin, että me esimerkiksi saatetaan tahtomattamme joskus toimia. Esimerkiksi niin kuin tällä tavalla epäsuorasti, syrjivästi. Niin kuin jotenkin ajattelisin niin, että muistan, oli tosi jotenkin upeasti näissä aikaisemmissa puheenvuoroissa niin kuin tuotiin esille sitä, että miten jotenkin tärkeintä on aina se, että niin kuin ihminen kohtaa ihmisen ihmisenä ja yksilönä. Ja mun mielestä se on niin kuin jotenkin upea tämmöinen niin kuin tähtiajatus meille vaaliakin. Ja ehkä itse niin kuin jotenkin toivoisin tosi paljon sitä, että meillä niin kuin ammattilaisilla ja toisia ihmisiä kohtaavina ihmisinä olisi niin kuin jotenkin mahdollisuus siihen, että me ikään kuin toisella puoliskolla meistä pystytään ikään kuin jotenkin ottamaan huomioon sitä, että kyllä, että tavallaan tämä esimerkiksi pakolaistaustainen asiakas tai ihminen, jonka kohtaan, että hänellä saattaa olla tietynlaisia erityispiirteitä tai tarpeita tai historioita tai muita, jota mä jollakin tavalla osaan ehkä ottaa huomioon. Ja sitten me ikään kuin sillä toisella puoliskolla itsestämme enemmän niin kuin keskitymme vaan siihen, että miten minä ihmisenä kohtaan tämän ihmisen riippumatta siitä, että minkälaiset on tämmöiset jotkut niin kuin kulttuuriset tai muut eroavaisuudet tai taustat. Ja ehkä vielä tämmöisenä nyt sitten loppuhuikkauksena halusin sanoa siitä, että kun eikö niin, että joskus tällaisia niin kuin tilaisuuksia kritisoidaan siitä, että täällä me samanmieliset puhutaan vaan näitä asioita keskenämme ja kaikki me nyökkäillään keskenämme, mutta että jotenkin niin kuin, itse niin kuin huomaan pitäväni kauhean suuressa arvossa, että eikö niin, että me jokainen toimitaan semmoisina pikkuagentteina niissä kaikissa omissa ympäristöissämme, jossa me liikutetaan ja vaikutetaan. Ja se, että jos me saadaan yhtään voimaa ikään kuin itseemme tällaisista meidän yhteisistä kokoontumisesta ja siitä, että me kuullaan toisiltamme jotenkin ns. Itsestään selviä asioita tai muuta tällaista, ja sitten me ikään kuin pystytään sitä kautta niin kuin vaikuttamaan kaikissa niissä arkisissa konteksteissa, missä me liikutaan, niin silloin se on jotenkin se on niin kuin arvokasta ja paikallaan. Mutta oikeastaan näillä ajatuksilla mä sitten varmaan niin kun, saattelisin myös omalta puoleltani sitten tätä päivää jatkumaan. Ja todella suurella kiinnostuksella kuulen kaikkia näitä tämmöisiä käytännönläheisiä esimerkkejä, keinoja siitä, että miten me omassa työssämme pystytään tukemaan kaikkien ihmisten psyykkistä hyvinvointia arjessa. Kiitoksia.